Ja näin ensimmäinen erä matkaan. Ja kuten aiemmissakin, niin nyt on uudelleen radalla laitettu tilastollisesti kovin heiliä. Elias Jyrän tulee hyvin ja hallitsee tätä erää, nappaa varmaan finaalipaikan ja sitten aikavertailuun meni. Toinen alkuerän voittaja menee siis finaalin varmuudella. Rapo! Aaltonen johtaa tätä erää. Ja ottaa finaalipaikan näin on. Tulossa ehkä kuluttua loppu suoralle Max Tahlqvist ja hänen rinnallaan Jonas Liukkonen. Tahlqvist voittaa Liukkonen. Ja niin mennään tätä viimeistä 200 metrin finaalia. Ulkoradat painavat hirvittävää kyytiä. Lauri Kaukonen on tällä hetkellä keulilla, mutta Äpange tulee myöskin hyvin sieltä sisältä. Tiukka on taistelu. Ja nyt saa Max Tahlqvist myöskin